No moi, mä lähden rantaan tänään. Tuu mun mukaan. No niin, olemme täällä Malibu Beachilla, Tyynen valtameren rannalla. Ja muutama vuosi sitten, noin 1000 kilometriä tuonne etelään päin, olimme surffaamassa ystäväni Erikin kanssa Puerto Ricossa, Meksikossa. Silloin oltiin lajin aloittelijoita ja ei oltu paljon tullut surffattua. Ja nämä aallot oli aika isoja siellä Meksikossa ja meiltähän lähti noin laudat heti jalkojen alta ja tilanne muuttui tosi pahasti, kun imuaalto veti meidät rannalta tuonne merelle ja meille tuli kauhea paniikki ja oli todella pelottava tilanne. Erik oli tuolta Idahon osavaltiosta, josta ei ole tietoakaan merestä, ja minä olin Suomesta, jossa meri on jäässä 1,5 vuotta. Niin kun tämä imuaalto meidät vetäisi tuonne merelle, niin meille tuli paniikki. Mutta meidän vaisto sanoi, että piti taistella imuvaltoa vastaan. Ja mitä kovemmin me taisteltiin, sitä enemmän se aalto vetäisi meiltä voimat. Ja oltiin ihan hukkumispisteessä. Mutta juuri sitten, kun voimat loppu, tapahtui ihme. Ja sellainen iso aalto tuli tuolta mereltä. Ja se pyyhkäsi meidät siitä imuaallosta pois. Ja me päästiin onneksi sinne rantaan. Elämässä on kaikenlaisia imuaaltoja, jotka voivat vetää meidät Jeesuksesta ja meidän uskosta. Ja nämä on todella vaarallisia aaltoja. Itse asiassa sä varmaan tunnet jonkun ihmisen. Ehkä sun aviopuolison tai sun lapsi tai joku hyvä ystävä, joka on ehkä kasvokirkossa. Mutta vuosien mukaan hän on imaistut tonne merelle ja hän ei käy kirkossa ja uskoelämä on ehkä haaksi rikkoutunut. Mitä meidän pitäisi tehdä tällaisissa tilanteissa? Miten me reagoidaan? Minkälaista viisautta toi Raamattu meille tarjoaa? Mä haluaisin tarjota 4 aika yksinkertaista, mutta todella toimivaa asiaa, jota me voimme tehdä, jotta me voimme saavuttaa tai tuoda evankeliumin takas näille ihmisille, jotka ovat Jeesuksesta luopuneet. Ensimmäinen askel on, että me otetaan aloite ja me mentäis heidän luokse. Kaliforniassa nämä rannat on täynnä hengenpelastajia. Ja jos hengenpelastaja näkee jonkun henkilön imuaallon kahvoissa, niin hänen ensimmäinen ajatus on, että hän riskeeraa oman turvallisuuden ja menee hukkuvan perään hakemaan hänet. Vastaavasti, kun me näemme henkilön, joka on imuaallon kahvoissa ja hänen uskoelämä on ihan myrskyssä ja rikki menemässä, meidän on mentävä heidän luokse ja hakea heidät, ottaa se aloite. Matteuksen evankeliumissa Jeesus kertoo vertauskuvan kadonneesta lampaasta. Ja siinä se paimen ei epäröinyt eikä tuhlannut yhtään aikaa, kun hän huomasi, että yksi lammas oli kadonnut. Hän meni heti sen lampaan perään, eikä antanut periksi, eikä lopettanut etsintää ennen kuin hän oli löytänyt sen lampaan. Meidän tulee tehdä samoin. Toinen askel, kuuntele heitä ja etsi joku yhdistävä asia. Usein ihmissuhteet eivät toimi optimaalisella tavalla, koska ihmiset, jotka joko puhuu liikaa tai ne antaa neuvoja liian paljon ja liian nopeasti. Olet varmaan tavannut tällaisia ihmisiä elämäsi aikana. Jaakobin kirjassa on hyvä neuvo meille. Hän sanoo, että mutta olkoon jokainen ihminen nopea kuulemaan ja hidas puhumaan. Tämä on todella hyvä neuvo meille ja tärkeä askel, kun kyseessä on hukkuvan ihmisen pelastus. Kuuntele. Älä anna neuvoa liian nopeasti.
kuunteleminen myös kommunikoi, että me välitämme siitä toisesta ihmisestä. Ja se auttaa meitä palauttamaan tämän rikkinäisen ihmissuhteen. Jos me ajatellaan Jeesuksen elämää, yksi ensimmäisistä totuuksista, joka hänen elämästä paljastaa, on, että Jeesus löysi tämän yhteisen tekijän tulemalla meidän kaltaiseksi. Hän tuli ihmiseksi, hänestä tuli meidän palvelija ja hän jopa muutti meidän naapuristoon. Jos sä ajattelet, niin Jeesuksella oli Nasaretin postiosoite. Hän tiesi, mitä on olla ihminen. Kolmanneksi, ole rehellinen ja aito. Henkilö, joka on luopunut uskosta, on alttiimpi avautumaan meille, jos he näkee, että me ollaan aitoja ja rehellisiä ihmisiä. Kristittyinä meillä ei tarvi olla aina kaikki vastaukset elämän pulmiin ja ongelmiin. Se on ihan okei sanoa, että mä en ymmärrä, miksi sun elämä on tässä mallissa. Tai mä en ymmärrä, miksi nämä asiat on sulle tapahtunut näin. Mutta mä kyllä tiedän, että mä voin rukoilla sun puolesta ja että Jumalalla on kyky auttaa sinua. Oon rehellinen ja sano, että en ymmärrä. Ei tarvi olla tekopyhä. Seuraavan kerran, kun sä oot ihmisen kanssa ja hän kysyy sulta kysymyksen ja sulla ei ole vastausta, oo aito, rehellinen. Oon niin kuin sananlasku sanoo. Totuuden puhuja lausuu oikeuden, mutta väärä todistaja petoksen. Oot totuuden puhuja ja aitoja ja rehellisiä. Ja se voittaa ihmisen Jeesuksen luokse. Neljäs asia. No, pysy niiden yhteydessä. Saattaa olla, että meidän ystävä ei tule heti takaisin uskoon meidän ensimmäisen kahvilatapaamisen jälkeen. Ja se on ihan okei. Pysytään heidän yhteydessä. Ollaan ystäviä. Jumala käyttää sitä prosessia ja tuo tämän ihmisen takaisin uskoon. Sananlaskut kertoo ihmisestä, joka rakaa, tai ystävästä, joka rakastaa aina. Ollaan tällaisia ystäviä niille, jotka ovat melkein hukkumassa. Mennään heidän tykö. Ollaan, kuunnellaan heitä. Ei anneta neuvoa liian nopeasti. Ollaan rehellisiä ja aitoja. Ja Herra käyttää meitä siinä prosessissa ja auttaa meitä pelastamaan heidät ja tuomaan heidät takaisin uskoon. Lähdetäänkö surffaamaan?